Pitääkö helikopterille laittaa bensaa? Eikö ne toimi sillä potkuriutulla? Ai akkuako meinaat, ei kun se mikä siinä päällä XD. Totta kai sen pitää jollaisen potkurin pyöriä niin liimaa. Siinä on moottori, joka pyörittää sitä. Ai siihen kohteen suksen keppi, anteeksi mikä? Siis siellä ylhäällä on se pyörivä juttu, niin siihenkö pitää laittaa bensaa? Ei kun moottori, mut eikö se toimia kuulla? Ei siihen tarvita muuta kuin se propello. Mikä on propello? Se on se mikä on siellä ylhäällä. Polttoaineena tietenkin tarvitaan bensaa. Vittuun tyhmää porukkaa, ei se voi toimi bensalla. Siinä on samanlainen moottori kuin autos. Niin ja auto toimii bensalla. Ei kuva, auto, helikopteri, lentokone, etc. Ne kaikki käyttävät samaa polttoainetta eli etanolia, eli se toimii bensalla. Mut onko siellä sit moottori? Totta kai on, what the fuck. Mut ei helikopteri voi toimia ilman sitä juttua. Mitä juttua? Propello? No eipä autokaan.